Huomenta. Just heräsin silmät ja sikkurassa. Me tultiin eilen illalla taas mökille. Täällä taas ollaan. Ollaan ollut nyt monena viikonloppuna peräkkäin. Tosi kiva. Alkaa selkeästi ole syksy. On niin raikasta. Mutta tänään on ihana aamu ainakin. Paistaa aurinko tälleen ihanasti jo. Ja voi että. Ihanaa, että täällä on näin aurinkoista. Viimeinen on ollut täyskuu, mutta se oli vähän pilviä, niin ei näkynyt kunnolla, mutta oli hienon näköistä. Se valasi sieltä pilvien välistä kuitenkin. Oi, pakko mennä ampissalle. Mitä ootte touhuu? Mitä sä puuhaat? Kato, että alppiruusut kukkii tuolla. Pakko mennä kattoo. Käden surkka. Oi. Onpas vesi laskenut paljon. Täällä aina vesi laskee syksyllä. Oi. On täällä kukkia. Oi, on jo vähän vanha. Tuolla on nuppia. Olisi niin ihana asua maalla tai niinku jossain omakotitalossa. Mä niin haaveilen vieläkin siitä. Ei olla vielä vaan löydetty sopivaa. Ehkä me vielä löydetään. Kyllä mä koko ajan katon löytyisikö jotain, mutta sitten kun mä huomaan, että sen pitää olla täällä tuolla Sysmässä, mä haluan muuttaa Sysmää, mä en halua muuttaa muualle. Niin. Pitää vaan odotella, että tulee sopiva. Olisi ihana kotonakin pääsisi aina aamulla käppäilemään omalle pihalle. Ja olisi niin kuin sitä omaa tilaa ja rauhaa ja semmoista luonnonläheisyyttä. Nytkin me niin kuin joka perjantai startataan suoraan töiden jälkeen tänne. Onhan tääkin, onhan se ihana, että meillä on tää. Päästään tänne viikonlopuksi, mutta onhan tää hölmö. Kyllä mä kotona ikinä. Mitä Otto puuhaa? Täältä syö tuolla noita. Mä oon mietitty, että syöksi jotain juuria tuolta maalta. Mikä se sieltä? Jotain se siellä mutustaa aina. Mä en ymmärrä, mitä sä sieltä syöt. Ei kai tuota voi estääkään. Täytyy sen antaa tehdä niin kuin siitä tuntuu. Ei sitä voi määräillä täällä. Kato nyt sun nauhaa. Ihan iäkässä. Oi, pitäisiköhän lähteä tekemään aamiaista.
lähti puolukkaan. Viime viikonloppuun ne ei ollut vielä kypsiä, niin jospa ne nyt olisi tänä viikonloppuna kypsiä. Tuolla on ihana keli. Ja itse mä olin ajatellut, että mä viittisin vinkuu. Joo, kyllä. Kohta mennään ulos. Joo. Niin, olin ajatellut siivota noita kaappeja tänä viikonloppuun. Mä jotenkin ajattelin, että olisi semmoinen kylmä ja kausea ja pimeä keli. Ja nyt siellä paistaa aurinko. Et ehkä joutuu vähän lähteä tuonne pihalle pyörimään. Mä ajattelin, että mä voin kastella tuon omenapuun ja jotain muuta tuommoista pihajuttua. Mutta kyllä mä luulen, että mä silti tuun sisälle tekemään tuon kaappien siivouksen. Mulla tuli semmoinen ajatus, me hommattiin pari laatikko. Elää vingu koko ajan, joo. Niin, niin pari laatikkoa, että saadaan niin vähän järkettyä noita järkevämmät noita laatikoita tuolta. Niin, niin semmonen inspis on nyt, niin se pitää toteuttaa. Aina kun tulee inspis, niin se pitää toteuttaa. Mut mä käpäsen tuossa pihalla vielä kuitenkin ensin, koska siellä on niin ihan näköistä tuolla ulkona, niin aurinkoista. Niin, nyt on joutu aamukahvit ja syöty ja kaikkea muuta. Ja mä otan vielä kollageenit. Tässä vielä ennen kuin mä lähden pihalle, niin sitten. Noi. Syötkö sä muuten kollageenia? Tää oikeesti auttaa niveliä ja kaikkia semmosia. Kollageeni on semmonen luonnonoma rakennusaine, mitä me itsekin tuotetaan joskus. Silleen nuorempana, mutta sitten sen tuotanto rupeaa hiipumaan siinä, olikohan se nyt jopa 25 vuodesta eteenpäin. Niin, niin jossain vaiheessa ehkä pari vuotta sitten mun joku asiakas taisi kertoa mulle, että hänellä auttoi niinku polvien semmoiseen, miten se nyt on, semmoiseen, että ne ei ollut ihan niin hyvässä kunnossa enää kuin ennen vanhaa, niin kuin nuorempana. Niin, niin hän sanoi, että semmoiset polvivaivat ja semmoiset niin kuin pienet kitinät siellä niin auttoi, kun hän rupesi käyttää kollageenia. Ja mä sitten kokeilin ja kyllä se auttaa siis oikeasti. Ei tietenkään ihan heti, vaan sinne, että kun sitä jatkuvasti käyttää, niin huomaa, että ei tule enää niitä semmoisia, että aamulla olisi jotenkin tuntusnivelet joltain tai niin kuin sormet ja ranteet ja polvet ja kaikki. Niin selkeästi se kyllä auttaa. Sitten mä oon ruvennut, että aina jos se unohtuu ja jää pois käytöstä, niin sitten mä huomaan sen, että saattaa tuntua niin kuin vähän semmoiselta, ei nyt kipeältäkään, mutta ne niin kuin tuntuu. Niin sen takia mä oon huomannut, että se kyllä kannattaa syödä, vaikka tää on kyllä vähän semmoista, tää on vähän öklöä. Mä laitan ihan pienen määrää vettä, sekoitan tän tänne, niin sitten tää menee silleen yköisellä melkein. Tätä ei kannata sekoitella mihinkään mehuihin tai mihinkään, koska se tää on mun mielestä vähän paremman makuus tää Foodini uusi kuin jotain, mitä mä aikaisemmin kokeillut jauheita. Niin tää sekoittuu kivemmin, ei jää niitä kökkäreitä niin helposti ja sitten tää ei maistu ihan niin voimakkaasti. Mutta ei tääkään nyt herkkuu, mutta kippis. Vähän semmonen. Mutta ei nyt niin hirveän paha kuitenkaan. Mutta kun se menee tolleen pieneen vesimäärään, niin se ei haittaa. Sen saa pystyä ihan hyvin ottaa. Mutta sitten vähän ulos ihan hommiin ja katsotaan sitten missä vaiheessa maltan tulla sisälle tuolta auringonpaisteesta. Täytyy vähän pukea kumminkin vaatteet. Siellä ei ole kuin, olisiko nippanappa edes 10 astetta lämmintä, niin täytyy vähän pukea kumminkin vaatetta, että ei ihan sisävaatteilla enää pärjää. Odota. Otto, ei mene. Tuo ilmeisesti ajokoirat haukkuu, niin Otto niille huuta. Joo, täällä kerran aikaisemminkin tuli yksi ajokoira tähän pihaan. Just tälleen syksyllä, vielä viime syksynä. Se jäi tänne hengailee. Se ei lähtenyt niinku edes pois, niin me soiteltiin tuonne pitkin poikin, että joku tuli hakea sen. Se oli täällä niinku varmaan tunnin ainakin.
tässä pyöri pihalla vaan ja haisteli kaikki jälkiin. Voi itku. Otto, anna sen huutaa siellä. Joo, ei haittaa. Otto, ei haittaa, ei se tänne tuu. Joo, ei haittaa. Siellä on vissiin jänismetsästys alkanut. Tuntuu jotenkin ikävältä kyllä semmonen. Voisin tuota sadevettä laittaa noille pomppupuille ja sitten vaikka mustikoille, niin ne vois olla, että ne tuottais paremmin satoa ehkä sitten ensi vuonna, niitä vähän hoitas. Niin Anu tuolta vähän netistä tutki niitä, niin niitä kuulemma kannattaisi vähän kastella. Me ei ole koskaan niitä hoidettu eikä kasteltu, niin voisi vähän yrittää. Mä toivon, että toi pukoira ei tule tänne pihaa taas. Manukaan ei ole täällä, niin mä en tykkää olla yksin silloin. En ole tottunut tommosiin ajokoiriin. Katoppa, eikö oo komeet mintut täällä. Tää oli ihan kesällä kaupan minttu, mikä mä istutin tähän näin. Ja tää on vieläkin hengissä. Ja näin rehevä. Mä oon tästä tottunut jo aika paljon kumminkin. Vautsi, en ois uskonut, että se noin hyvin lähtee. Aattelin kokeilla vaan. Basilika ei enää tykännyt kylmästä. Tässä oli yksi basilika, mutta se on vähän paleltunut jo. Ja näitä ei ole edes oikeastaan kasteltu hirveästi, että ne on täällä ollut aika oma onnensa majassa. Aika kiva. Minttu on tosi hyvä, kun laittaa vaikka veteen, että juo vettä. Niin siihen. Niin se on tosi hyvä silleen, että muutama mintunlehti veteen, niin se antaa tosi hyvän maun siihen. Voi että, mahtavaa. Saisikohan tuo istutettu johonkin maahan? Ei se varmaan tuosta talvehe kuitenkaan. Veikkaisin. Voi vitsi. Otto, riittää jo. Ei enää. Jos vähän antais vettä. Tiis, missä oli? Noi, nyt tuli sadekausi. Hyvä. Nämä oli viimeksi jo nämä pukat täällä. Nämä on viikon pärjännyt täällä. Osa on toki vähän mennyt huonoksi, mutta aika kivasti. Mä raatsin ikinä tuolta hyviä kukkia poimin. Mä aina poimin, niin kun nää oli lakoontunut, niin mä poimin näitä. Mutta en mä oikein raatsin tuolta ottaa luonnosta kukkia. Vaikka kyllähän niitä riittää. Vähän uusiakin.
niin, se olisi tänään sunnuntai. Just tiskasin tuossa ja ajattelin, mulla oli tälle päivälle ajatuksena siivota noita kaappeja, näitä keittiökaappeja, kun me saatiin vihdoinkin nämä kaksi hyllyä tänne, mitä mä oon haaveillut tosiaan. Ja siellä nyt on maustetelineet ja muuta semmoista. Ja sit me ostettiin parit tosiaan muovilaatikot, semmoset isot, mihin saa niinku tavaroita täältä, mitä ei tarvita tässä koko ajan, kun tää on kumminkin aika pieni tää meidän mökki ja tää keittiö ja kaikki, niin säilytystila on tosi vähän, niin ajattelin, että mä otan noi tuolla semmosia muoviastioita, mitä on säästetty, että jos niitä joskus tarvii, että niitä on silleen iso pino, niin niitä voi käyttää, jos on paljon porukkaa, mutta harvemmin me niitä käytetään, että on niinku semmoista posliiniastia, ihan normiastia yleensä. Niin ne vois ottaa toi yksi laatikko, nimittäin menee niille kokonaan, ja sitten ne vois laittaa tuonne laatikko erikseen, niin sit saisi vähän järkättyä näitä ehkä järkevämmin. Niin semmonen mulla oli jo eilen semmonen hirveä inspiraatio, niin mä ajattelin, että jos mä tänään ehtisin sen tekemään. Ja tiskasin tuossa tosiaan valmiiksi, että saa sitten rauhassa sotkea täällä ja levitellä kaikki kamppeet ja järkätä kaikki kaapit ristiin rastiin. Niin sisko ja ne kun tulee, niin ne ei löydä mitään täältä, kun kaikki on väärässä järjestyksessä. Tuossa ajattelin, että pitäisiköhän mä voisin tehdä yhden puolukkapiirakan, kun mä nutoin eilen tosiaan niitä puolukoita. Ja sitten viime viikonloppuun mä tein semmoisen, siis äiti ja iskäkin oikein kehu, että oli niinku todella hyvä mustikkapiirakka. Se oli Sikke Sumari muistaakseni, minkä mä löysin netistä joku sen semmonen resepti, millä se aina tekee parhaan mustikkapiirakan. Ja kyllä noi kehu, että ihan törkeen hyvä. Niin mä ajattelin, että mä kokeilen, se oli nimittäin aika makee, niin mä ajattelin, että mä kokeilen nyt noista puolukoista, niin se voi auttaa, kun on vähän semmoisia kirpakampia, niin ei tulisi ihan niin makee tavallaan suhteessa. Niin mä ajattelin tehdä sillä samalla ohjella nyt, koska se oli oikeasti kyllä hyvä, hyvänmakuinen, helppo ja hyvänmakuinen. Niin sen ajattelin, voisin tehdä tuonne uuniin, niin sitten mä voisin kutsua tuon miehen tuolta ulkoa sitten päiväkahville ja puolukkapiirakalle. Ja niin silleen limittäin lomittain tekisin noita hommeleita tässä. Kello on kyllä jo 12:30, että musta aina tuntuu, että nämä päivät niin kuin hurahtaa vaan, kun on kiva ja aloittaa aina aamut silleen rauhassa, kun ei ole kiire minnekään. Niin sitten se jotenkin nukkuu pitkään tai vähän pidempään ja silleen hitaasti syö aamiaista ja hitaasti etenee kaikissa, niin sitten tuntuu aina, että kello on noin paljon, mä en kerkeä mitään. Jeps. Joo. Mä taidan ruveta tekemään sen puolukkapiirakkaan äkkiä tuonne uuniin, niin sitten se on niinku, sit se kerkee vähän jähtyy, kun ei sitä voi ihan kuumana syödä. Ja sitten mä vasta pääsen kaappien kimppuun. Odotan innolla. Se on hassua, kun mua täällä inspiroi paljon enemmän tuommoinen järjestelyhomma ja tuommoinen kuin tuolla kotona. Kotona mä en ikinä niinku jaksa tehdä yhtään mitään, mutta se on tietysti, kun on niinku työpäivät ja sitten on vaan se ilta siinä, niin ei sitä oikein kerkeä sit siinä illassa tekee yhtään mitään. Niin, varmaan sen takia, että täällä sitten tavallaan niin se on se tekeminen, mitä touhuilee. Niin paljon mukavampi täällä touhuta sitten. Eilen oli niin hieno keli, että mä ajattelin, että en malta olla sisällä koko päivää. Niin sitten eilen puuhastelin tuossa ulkona ja semmoista, niin sitten se jäi tälle päivälle. Mutta tänään onkin pilvisempi päivä, niin ei haittaa mitään. Mä voin puuhailla nyt tässä sisällä. Piirakkaa, minkälaista tässä tuli. Kohta
tää on kahvi valunut, mä ajattelin maistaa tässä vähän siivousten välissä, että minkälaista tästä on. Onkohan tää jäähtynyt tarpeeksi? Onkos täältä vaikea ottaa tätä piirakkahuosta? Vähän muokkasin taas tätä taikinaa. Tällaista. Ihan perus. Ei näytä miltään erityiseltä. Mä vähensin vähän rasvan määrää pikkasen. Ja sitten mä lisäsin vähän niin kuin öljyä siitä koostumuksesta. Eli mä laitoin voita vähemmän ja öljyä sinne lisäksi. Ja sitten kokonaisrasvan määrä oli vähän pienempi. Niin maistetaan se. No on aika hyvää. Odotan Nanun kommenttia. Se kuuntelee tuolta jotain kisaa luureilta. Mä kohta pyydän sen kahville ja maistelemaan. Ai että, oikeesti. Joo. En tai mitään kahvia tarvi. Tää on jännä. Mä en tiedä, mikä tässä pohjassa on se juttu. Miksi tää maistuu niin semmoselle... Niin kun se maistuu. Se ei oo vaan semmoista valkoista myssyä. Joo. Puolukkapiirakka tuoreista puolukoista. No. Suosittelen. Herkkua. Sitten on kahvin valunut, mä pyydän tuon murus juomaan kahvia ja maistelemaan puolukkapiirakkaa. Jos se malttaa tulla tuolta, se on tuossa sohvalla vieressä. Otitko kunnon pala? Pienen pala. Ei mahtunut suuremmin. Noin. Eli tää on nyt se sama ohje, millä mä tein viime viikonloppuna sen mustikkapiirakan. Mutta tässä on vaan puolukka. Ja sitten mä vähän vähensin rasvan määrää, kun musta tuli aika rasvainen. Sitten mä lisäsin vähän öljyosuutta. Niin sä et ottanut niitä kermaviilikorvikkeita mukaan. Kotoa. Ei tässä ollut mitään kermaviilikorvikkeita. Niin, mä tein sitä, että itse katon meitä ja meidän sitten jos tekee piirakan, niin sitten voi tehdä sinne kermaviilikorvikkeita. Mutta kun mä halusin tehdä sen saman ohjeen, mikä oli viime viikonloppu niin hyvä, niin sen takia mä halusin uudestaan vähän kokeilla puolukankaa. Onko pahaa? Pahasti. Maistuu puolukkapiirakka. Onko parempaa kuin viimeksi? Vai yhtä hyvää vai huonompaa? Hyvää. Mun mielestä on tosi hyvä. Laitoin taas niitä sämpyläjauhoja siihen. Ja... Mistä mä tuossa maistelin jo etukäteen vähän, että ei tämä kahvia edes tarvitse, kun on niin hyvä. Kyllä, jaksaa kompostoria tyhjentää tai jälkeen. Aha, onko semmoinen? Tämä on nyt ihan tyhmää, kun pitää koko ajan tehdä vähän piirakoita. Ja sitten herkut on joka viikonloppu. Nyt se täytyy vielä huomenna äitille iskälle. Tiin tänne tämmöset syysvalot, kun täällä oli niin pimeätä jo illalla, niin tuli mieleen, että olisi kiva, jos saisi. Kun tässä marhasmökissä on aurinkopaneeli tuolla katolla, semmoinen ihan yksi pieni, niin sillä saa just sen verran, että valot toimii vähän se.
Niin, niin mä ajattelin, että laitettaisiin nää tänne nurkkaan, joka on vähän tää pimeän kohta, niin ainakin nyt nämä ensiksi. Tossakin on yksi valo, mutta toi on kyllä halogeeni ja se ei valaise paljon yhtään. Tuohon pitäisi laittaa joku vähemmän sähköviiva varmaan. Olisi varmaan ihan jees, mutta... Niin, mitenkäs näyt sit täältä? Pitäisi laittaa nauloja seiniin, että sais nää kiinni niihin. Pitäisi melkein katsoa, että mihin asti meidän ylittää. Tänne tulee nää valot. No niin. Nehän saa sammutettua napista. Pitihän meidän tulla pimeällä katsomaan, että miltä ne valot näyttää. Käytiin jo saunassa ja tultiin vaan kurkkaan tässä pimeässä. Mutta tällaiset valot tuli. Kyllä täällä ihan mukavasti näkee. Semmoinen tunnelmavalo.